Mitä sä Päivi sanoit? Mä sanoin, että hyvin kauheeta. On kivaa tulossa. Joku ottaa mun Joo, ja sitten kun siinä on sinne jo puoliksi mennyt, niin potkaistaan kengät. Okei. Okay. Onko kivaa? No on! No niin, nyt sitten valjarillaan. Ja nyt siinä on henkselit, ota ne kierteet sitä pois ensiksi. No. Ja sitten siihen selimakulle ja olkavarren. Sä oot pukeutunut sävy ton nauhan kanssa. Joko saa mennä? Moi. Häh? Oi. Mitä? Tää on aika hirveet. Mites mä pääsen noihin valjaihin? Nyt yritetään nyt kontata niin, että no omat valjat tulee kohdalle. Ja siihen nouset sitten kasvamaan. Okei. Niin, Kontata mihin päin? Konttaa Voita toiseen. olla nyt sitten Kari nopeammin, viitti hirveesti olla siellä katossa. Joo, niin. Ei tuu paha olla. Aivan. Sinne vaan yritäks me konttailla hankkeen. Apua. Näin.